Jääkiekkojoukkue HIFK:n kapteeni Toni Salmelainen tulistui menneellä viikolla ja aiheutti oikein kunnon verisen hässäkän jäähallissa. Tässä kuullaan HIFK:n kapteenin Salmelaisen mietteitä ja on myöskin sitä, että katuuko hän tuota tempaustaan. HIFK:n pistennikkari ja tehomies Toni Salmelainen, sai taannoin tuossa kahden ottelun pelikiellon. Mitkä on tuntemukset tällä hetkellä? Paremmathan ne on ja kohtaan tästä pääsee kehiin taas. Ikävähän se on katsella pelejä katsomasta, mutta kohta pitäisi olla taas tosi toimissa. Käsittääkseni tässä oli bussikuski, joka ikävästi joutui tähän tilanteeseen mukaan. Oletteko te sopinut tämän asian jo ihan, onko kaikki kunnossa? Joo, kaikki on ihan ok ja tämä juttu on niinku vanha juttu ja se on mennyt. Ja kaikilla on niinku katse eteenpäin ja tämä on unohdettu juttu ja siihen ei enää palata. No, miten sä oot nyt joutunut katsomaan kaksi teidän omaa matsia sitten katsomon puolelta? Mitkä fiilikset on ollut istua ja katsoa kiekkoa sieltä? Niin kuin mä sanoin, niin vaikeatahan se on, kun katsomusta ei hirveästi maaleja voi tehdä, eikä muutenkaan joukkuetta auttaa. Et muuta kuin henkisesti, niin ikäväähän se on. Mutta kohta päästään taas pelaamaan. Se on kiva, kun playerit alkaa, niin ne on semmosia juhlapelejä. Sä pääsit itse asiassa nyt torstaina sitten kentälle. Millä mielellä? Hyvillä mieli, että intoa täynnä, että virtaa pitäisi olla ja mä uskon, että peli kulkee nyt taas hyvin, että sopivasti just ennen playereita, niin päästään hyvään kuntoon. Sano nyt, että montako maalia meinaat tehdä? No, sanoin kauden alussa, että mä teen paljon ja niitä ei ole tullut kuitenkaan niin paljon, niin sanotaan, että toivottavasti riittävästi. Sulla on myös jonkinlaisia tulevaisuuden suunnitelmia luonnollisesti tämän kiekon parissa. Kerro hiukan niistä. No tietenkin menestys IFK:n kanssa on tärkeää ja sitten henkilökohtaisesti niin olisi tietenkin tavoitteena päästä vielä joskus tuonne Rapakon taakse pelaamaan niin kuin NHL-kiekkoa. Se olisi aika hienoa, jos se toteutuisi ja tässä lähiaikoinakin. Eli ensi kaudella. Hienoa, hei, kiitoksia sulle ja ei muuta kuin tsemppiä matseihin. Joo, kiitos paljon.